Nelososiassa käydään tänään läpi nyt se veto sinne ylös asti. Viime jaksossa puhuttiin siitä esiennytyksen luomisesta ja sellaista rotaatiosta, jota tehdään täältä hartioista asti, joka välittyy tänne käteen. Niin nyt se rotaatio, mitä sä aloit täällä aikaisemmin, kääntyykin tänne. Eli jos sä katsot mun käden asentoa ja luon sen rotaatio, niin nyt mä käännän vaan käden toisinpäin. Joten täällä meillä on nyt valmiina se esijännitys. Jes. Sen jälkeen oli se hyvä ote, kuppiasento. Pyri säilyttämään tässä kuppiasennossa koko ajan rintakehän alalla, että se ei nouse tonne ylös, vaan koko ajan oot täällä näin hartiat korvissa rintakehän alalla. Siitä lähti sitten ensimmäinen veto. Pyri ajattelemaan nyt, että ne lavat tuli alas ensi ja sieltä kyynärpäät tonne kylkiin ja tanko leuan alle. Eli älä lähde aattelee leukaa tango yli, jolloin se asento helposti muuttuu, vaan lähde aattelemaan sieltä tanko leuan alle, jolloin se asento pysyy yleensä parempana. Palataan seuraavassa osassa. Se on moi moi.